Vesi, luonnonvara. Vesi, perusoikeus. Vesi, runsas ja arkipäiväinen aine. Sen ainutlaatuisia ominaisuuksia tulee harvoin ajatelleeksi. Raskas vesi, vesijohtovesi, Piippolan vesi. Vesi kuuluu kaikille. Tervetuloa Vesivaasaan. Kuolema on väri, joskus musta tai valkoinen, tai molempia. Kuolema on valoisa kuin kesä, mutta silti kaukana kesästä. Kuolema on pimeäkin, kuolema on kylmä, kuolemassa sataa lunta. Mutta kuolema ei kuitenkaan ole yhtä valkoista kuin lumi. Kuolema liitää täyttä määränpäähän, tai lentää ympäri maapalloa. Joskus kuolemakin kuolee.